Niin. Joo, sitä tuli käytty suukossakin äskettäin ja... Tälleen. Sivukkana olis vähän pyympe suorasta ja... Ja... Tälleen. Joo, se olisi. Ois. Ylihuomenna sitten kauppapäivä ja tuli se telkkari mulle ja... Ja... Tälleen. Puttosen on vaan tosissa mikro ja imuri ja... Tälleen. Huomenna voisi vähän siivota täällä taas ja... Tästä maanantaina, kun sopii pesuaineet ja kaupasta ostettu ja tälleen. Joo, nyt vaalit on minun osalta ohi. Ja tälleen. Mutta kohella marei.